Edelleen samat etelijät siis etupesillä Pennin kangassa sekä Lönnmark ja molempia viedään toisella pallo keskelle kenttää Severi Lassilalle ja ykköselekin tulee kiire. Kaksi ristiä ja siihen päättyy vuoro. Pelin intensiteettiä ajatellen on jättänyt turhat manerit lyppimiset vähemmälle. Takatilanteessa kun Kanala pistää pallon jokeen, Iivarinen kauho tyhjää ja vimpeli siirtyy johtoon. Yksi juoksu on tullut, siinä huomaatte kuinka matalalla on tuo vesi ja Kanala on palaamassa kolmoselle. Mitä ihmettä? Harhaheitto sieltä. Astuiko Haapakoski pesään ennen Kanalaa? Tuleeko Kunnaria? Ja nyt siellä viitellään, että kumpi tulee kotiin. No nyt sieltä Haapakoski lähtee ja ne on ton raamaa heti ensimmäiseen vuoroon. Ja katsotaan mikä tuomio tulee Heininevalta lopulta olemaan. Jos tässä 1+1 tulee, katso tässä vielä. Ei astunut muuten Haapakoski siihen, joten onko tämä nyt sitten turha palo kotipesään? Pitäisikö se poistaa? Hetkinen. Nyt, niin, koska joutuu, ohitustilanteessahan... Niin. Sieltähän poistuu Kunnarin tehnyt pelaaja. On, mutta... Niin, hän ei saa jäädä tuplajuoksua niin odottamaan. Eli Haapakosken, mutta Haapakosken pelihän jatkuu sitten normaalisti ilmeisesti ja hän palo sitten kotiin, niin, kun ei ehtinyt ennen. Niin, harhaheitolla yritti niin juoksua. Se oli ikään kuin jo seuraava tilanne. Niin, okei. Okay. Polttia Pontilta tekee kohtuullisen selvänkin palon Haapakoskesta. Seuraava on vastustamaton. Ja sitten häplää Alajärven ulkokenttä ja sillan päältä pallo karkaa ja nyt menee vimpelin menojaan. Ja peli ratkeaa ensimmäisessä vuoroparissa ensimmäisen jakson osalta. Se on jo toinen kunnari, yhden juoksun arvoinen lyönti, mutta Perttu Ruuska tuulettaa tässä kauden 8. kunnaria. On yhden kunnarin päässä Hyvinkään Teemu Nikkasesta. Ja kolmen kunnarin päässä kautta eikö ennen? Kyllä. Joo, ja Oravan pelityyli on 6-0. Ja Elmeri Anttila upeasti pallo väliin ja 7-0. Joo, näillä saa juoksuja tullakin, mutta joku nyt syvempi taktiikka ojan päällä. No nyt on sitten merkki päällä ja Heikkala yrittää palloa väliin. Ja pompun kautta peli on 8-0. Ja siinä oli ne pudotustenkin taktiikat. Siellä joukkueen kärki eteen ja kotiuttaa numero 7. Ykkösmies viemään eteenpäin. Ja siinä on jokipallon mahdollisuudet. Penninkankaan yli menee ja seuraava kunnari on tässä. Vasta rannalta pomppaa muuten jokeen. Katsotaanpa loppuun saakka miten käy. No kunnarihan siitä tulee. Se on nyt kolmas kunnari. Ja Heikkala ehtii kotiinkin vielä. Joo, se pomppasi tuonne vastarannan puuhun ja tippui sieltä. Ja niin kuin sanoin, niin kävin tuota tutkimassa tuota rantaa. Se on todella jyrkkä se rinne. Ja edelleen aika matala syöttö ja Ruuska yrittää puhkaisua, mutta ei osu ihan kunnolla keppiin. Ja siitä huolimattahan sieltä juoksu tulee. Särkinen ei pysty tuota kulmasta polttamaan. Ja kunnari sekä kolme tavallista kahteen ensimmäiseen lyöntivuoroon. Ja siinä on seuraava pari juoksu. Lisää. Ei tullut. Sillanpää saa pysäytettyä pallon. Ja merkki päällä heti ensimmäisellä kakkosaumaan pallo ja nyt Orava pudottaa ja montako paloa tulee? Kaksi paloa. Kaksi takapaloa, vaikka vimpeli siirtyy johtoon. Näin me juoksee, tehdään täältä vielä. Ja sitten Heikkala on valmiina tähän näin. Heittää kyllä, mutta Haapakoski venyttää ja pitää jalkansa pesässä kuitenkin. Kyllä. No, ihme mies tuo Haapakoski. Tuo pystyy venyttämään itseään vielä 5 senttiä siinä tuolla ikään. Heikkala oli hyvin mukana tässä. Ja kyllä se vaan. Kenkä pysyy. Matias Rinta-aho lyömään ja siinä on varma juoksu. Ainakin. Sillanpää pystyy pysäyttämään, lukemat ovat 2-0 ja hölkötellen saa Olli Heikkala tulla kotipesään. Ilkeä syöttö on jälleen, mutta Mäkelä ei hätkähdäkään ja mitä tekee Lönnmark? Joo, ja sille tulee vasta toinen palo, jos tulee, niin se ei hätkää. Mäkelä lähtee ykköspesältä pois, eikö hetkinen? Ei kun ainut juoksu. Mäkelällä 2 lyöntiä jäljellä. Väliaho pitää lautasen ääriä. Keskisaumaan menee myöhäiset tähdöt. Sillanpää lähtee tappoheittoon. Väliaho vastaanottaa takapalon kolmoselta, mutta juoksu syntyy. 4-0 on Janne Mäkelä lyö Mikko Kanala. Iivarinen jätettiin tyystin välistä. Ja Mäkinen puhkaisee. Pallo menee jokeen, mutta tuleeko edes kolmos tilannetta? Kuka menee pallon hakemaan? Nyt on vasta koppari Anttila siellä.
eikä lähdetä kolmoselle, eikä ollut aiettakaan, mutta siinä se Rami Mäkisen puhkaisu nyt tulee. Se ennen kaikkea Heikkalan räpylä on osunut ja Vallilta takaisin kimmahtanut lyöntiin. Ja siinä vieläkin pistää pallon sellaisen lyönnin, jossa oli jopa läpilyönnin ainekseli. Ja sitten päättyy peli tähän lyöntiin. Vimpelin veto voittaa paikalliskamppailussa Alajärven ankkurit. Ensimmäisellä jaksolla Vimpeli oli ylivoimainen ja toisella jaksolla ankkurit paransi, mutta yhtä kaikki nolla juoksua jää vierasjoukkueen Alajärven papereihin tästä ottelusta, kun sen sijaan Vimpeli tekee 16 juoksua.